zen. Voitin mentäs aloisten tähtien. Mua särehtivät silmät kevään tuo. Se jokin sinulla on. Kun suudelmasta aina on tänään, niin pelkään, että niitä ilman jään. Ei jatkua voi on niin. You do me a favor and kindly keep your wife's name out of this. Do you realize you're talking about the woman you love? And besides, she happens to be my sister. On my mother's side. Hello, boss. Ha ha, the rehearsal, she's a wonder. Hello, Benelli. Yes, sirree, it's a wonderful. I still think it's a terrible play, but it makes a wonderful rehearsal. Terve. Mitä asiaa? Ajattelin, että voisimme tavata. Tänään ei käy. Olen sinut huomenna 8. Anna osoite. Tehtaan kato 44. Sisäpiha.